Mä oon Kylliäisen Joonas, Demand Agencyn yksi perustajista ja toimitusjohtaja. Tällä videolla mä käyn läpi koko meidän kaupallisen ajatusjohtajuuden systeemin ja miten se tällä hetkellä auttaa jo kymmeniä Pohjoismaiden omien alojensa johtavia B2B-yrityksiä tehostamaan heidän brändin ja myynnin kasvua ja miten se voi tehdä saman teidän yritykselle meidän uniikilla 4-vaiheisella prosessilla. No, lähdetään ensinnäkin siitä, että mitä markkinoilla on nyt tapahtunut, että tällainen uusi kaupallisen ajatusjohtajuuden systeemi on ylipäätään relevantti. No ensinnäkin ostoprosessi on nyt jo 90% itsenäinen ja digitaalinen. Eli enemmän ja enemmän ne teidän kohderyhmän päättäjät käy läpi ihan sen koko ostoprosessin ilman teidän tai meidän myyjän tai edes sen asiantuntijan läsnäoloa. No, tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää antaa heille mahdollisuus tehdä näin. Meidän pitää pystyä tuottamaan ne sisällöt ja ne alustat, jotta he voivat itsenäisesti oppia tuntemaan meidät, rakentaa meidän kanssa luottamusta ja lopulta jopa tehdä sen päätöksen meidän palvelun tai tuotteen puolesta. No toinen sellainen suuri muutos on nyt se, että selkeästi päätökset menee niille palveluntarjoajille, jotka koko ostoryhmä tuntee. Eli LinkedInin tutkimuksen mukaan me ollaan valmiita maksamaan jopa 3 kertaa enemmän niistä palveluista ja tuotteista, jotka meidän koko se ostoryhmä tuntee sen sijaan, että me haluttaisiin ruveta esittelemään meidän kollegoille jotain uutta ja tuntematonta. Eli yksi päätöksentekijä ei enää niinkään yksinään tee niitä päätöksiä, vaan me halutaan, että se koko meidän ostoryhmä tuntee sen palveluntarjoajan, joka valitaan. Ja nyt vielä kun samaan aikaan koko ajan meteli kasvaa eri kanavissa, kilpailu kovenee, niin selkeästi brändit ja yritykset, joilla on vahva ihmisvetoinen, avainhenkilövetoinen viestintä, markkinointi ja myynti, pärjää muita paremmin. Ja nämä avainhenkilövetoiset brändit ja yritykset selkeästi tuntuu keskittyvän nyt sen toimialan murroksen käsittelyyn, asiakkaiden ongelmien käsittelyyn ja siihen visioon, joka heillä on sekä toimialansa, asiakkaidensa, että ehkä jopa sen koko markkinan tulevaisuudesta. Niin näitä meidän pitää pystyä hyödyntämään ja enemmän. Mutta samaan aikaan kuitenkin me huomataan, että esimerkiksi outbound ei kuole ollenkaan, päinvastoin. Päättäjillä on koko ajan enemmän tulipaloja ja muutoksia pöydällä, joten on tärkeämpää, että me aktivoidaan heidät oikeaan aikaan. Ja LinkedIn on selkeästi nyt se ykköskanava monissa näissä vaiheissa, mitkä mä äsken käsittelin. Eli nämä muodostaa uusia haasteita nyt B2B-yrityksille, ei vähiten sen ajan ja ihmisresurssien käytön suhteen. Kuka enää pystyy pysymään kärryllä, mitä uusia tekoälytyökaluja on koko ajan tulossa, mitä kilpailijat tekee, missä uusissa alustoissa, tapahtumissa meidän kohderyhmät hengailee ja miten tämä koko ajan vaikuttaa enemmän siihen, miten me rakennetaan niitä laadukkaita liidejä, miten me kehitetään meidän brändejä ja miten me ideaalisesti samaan aikaan lyhennettäisiin niitä myyntisyklejä. Niin tähän yksinkertaiseen, mutta suureen muutokseen tämä kaupallisen ajatusjohtajuuden systeemi on siis rakennettu. Siinä me rakennetaan teidän brändistä uniikki positio, uniikki kategoria markkinalle, jopa ainoa ratkaisu teidän valitsemanne kohderyhmän palvelun tarjoajaksi. Ja sitten me systemaattisesti, avainhenkilövetoisesti opastetaan teidän kohderyhmä läpi sen ostopolun itsenäisesti ja digitaalisesti, mutta samaan aikaan sit oikea-aikaisesti aktivoiden heitä outbound-viesteille, niihin tapaamisiin, demoihin, tarjouksen käsittelyihin ja lopulta siihen päätökseen. No kaikki alkaa siitä, että me tarvitaan uusi pelikirja. Ja nyt mä en puhu siitä, että me ruvetaan rakentamaan kokonaista strategiaa uusiksi. Sen työn te olette jo tehnyt, mutta meidän pitää kiteyttää se uniikki arvolupaus eri kohderyhmille, mikä selkeästi erottaa meidät kilpailijoista ja selkeästi ihmisvetoisesti auttaa meidän kohderyhmään nopeammin valitsemaan meidät niin, että me huomioidaan kaikki ne ostoryhmän eri päättäjät aina sieltä ylimmästä johdosta niihin kuuluisiin championeihin. Ja tätä varten me tarvitaan sitten henkilötasoiset, henkilöprofiilivetoiset sisältösuunnitelmat, jotta me pystytään sitten digitaalisesti ja itsenäisesti eri kanavissa auttaa nämä teidän päättäjät läpi sen ostopolun. Ja tätä varten me ollaan kehitetty meidän oma yksinkertainen Google Dockiin tuleva Demand Playbook, jossa nämä kaikki käydään läpi. Ja siinä keskeinen osa on nyt se, että katsotaanko me nyt sitä sitten teidän ostoryhmän puolelta, niin siellä on aina samat tietoisuuden tasot, mitkä toimialasta, markkinasta tai oikeastaan edes liiketoiminnasta riippumatta pitää käydä läpi. Teidän kohderyhmä ei ensin tiedä, että heillä ei ole edes ongelmaa. Sitten he oppii tietää, että heillä on ongelma, he oppii tietää, että ongelmaan on ratkaisu ja tietää, mistä se ratkaisun saa ja lopulta ne tekee päätöksen. No myynnin kannalta sitten puhutaan myynnin funnelista. Me puhutaan siitä, että me rakennetaan tunnettuutta, sen jälkeen kiinnostusta, sen jälkeen me päästään bränditietoisuuteen, tässä vaiheessa me päästään sitten tapaamaan, tekemään demo, lopulta tarjoamaan ja lopulta sitten pyytämään sitä asiakkuutta eteenpäin.
Se on mistä kaikki alkaa. Ja tämän viitekehyksen ympärillä tämä meidän pelikirja pyörii. Ja sitä varten me sitten rakennetaan nämä henkilötasoiset, henkilövetoiset sisältösuunnitelmat siihen, että miten me eri kanavissa jaetaan näiden avainhenkilöiden profiileissa, mutta myös sit yritysprofiileissa näitä sisältöjä eri kohderyhmille, eri ostopolun, eri tietoisuuden tason vaiheille. Eli ensimmäinen nopea suunnitteluvaihe, siinä ei mene 2 viikkoa kauempaa, jonka jälkeen alkaa sitten vaihe 2, ja se on sisällön tuotanto. Meillä on tämmöinen oma 100 videon ja valokuvan sisällöntuotantopäivä, jossa nimensä mukaisesti me yhdessä päivässä kuvataan jopa 100 palaa videota ja valokuvaa. Eli nyt hyvin suunnitellun sisältökokonaisuuden mukaan me kutsutaan meidän avainhenkilöt, me kutsutaan meidän relevanteimmat asiakkaat, me kutsutaan meidän sidosryhmät, kuten meidän kumppanit, mahdollisesti hallitusta, mitä muita mielipidejohtajia meidän verkostossa on, joita meidän kohderyhmä jo tuntee ja arvostaa. Me kutsutaan heidät yhteen paikkaan 1 päiväksi, se voi olla teidän toimistolla, se voi olla meidän studiossa, tai se voi olla jossain ulkopuolisessa vuokratussa tilassa, ja tämän 1 päivän aikana me kuvataan kaikki nämä eri tietoisuuden tason, eri ostopolun vaiheiden sisällöt. Meillä on tarkka sisältösuunnitelma, meillä on tarkka kuvausaikataulu, ja me käydään sitten läpi sen päivän aikana nämä sisällöt kuvattaen ne nimenomaan pitkälle formaatille. Eli me kuvataan paljon keskusteluja eri ihmisten välillä. Teidän asiakkaat on teidän avainhenkilöiden haastattelemina, teidän henkilöt keskustelee keskenään, teidän johto haastattelee toimialan tunnettuja mielipidevaikuttajia. Ja näistä sit pitkistä keskusteluista me saadaan sekä pitkän formaatin sisältöä, kuten podcasteja tai webinaareja tai talkseja, mutta me saadaan niistä rakennettua loputon määrä tosi laadukkaita, mielenkiintoisia, tällä hetkellä hyvin performoivia lyhytvideoita. Me saadaan myös niistä valokuva- ja karusellipostauksia, jotka edelleen performoi parhaiten LinkedInissä. Sekä me saadaan sitten näiden keskustelujen pohjalta tosi laadukkaat, just teidän avainhenkilöiden suusta tulleet loistavat postaukset, jotka me sitten litteroinnin kautta saadaan rakennettua valmiiksi julkaisuksi teidän avainhenkilöiden kanaviin. Me kuvataan tosi laadukkaalla kalustolla kaikki meidän materiaalit, joten nyt kyseessä ei todellakaan ole mitkään kännykkäkuvaukset, vaan meillä on elokuvatason kalusto, ja tämän 1 kuvauspäivän myötä saadaan jopa kvartaaliksi useammalle avainhenkilölle ja yritysprofiilille sitä sisältöä, koska me pystytään tosissaan näiden pitkien keskustelujen kautta luomaan niin paljon tekoälyavusteisesti esimerkiksi niitä lyhytvideoita ja valokuvia. No sitten kun meillä on pelikirja valmiina, meillä on sisällöt tuotettu, niin sitten me halutaan jakaa se sisältö LinkedIn edellä, mutta monikanavaisesti. Esimerkiksi me ollaan itsellämme nyt huomattu, että YouTube ja TikTok on ruvennut olemaan tosi relevantteja kanavia, mutta edelleen sieltä LinkedInistä tulee se suurin tunnettuus ja myös eniten niitä itse liidejä. Eli me optimoidaan meidän valittujen avainhenkilöiden profiilit siellä LinkedInissä. LinkedInin henkilöprofiilista on oikeastaan tullut jo aika verkkosivumaisia tänä päivänä, joten on tosi tärkeää, että me hyödyntää niitä uusia ominaisuuksia, joita sinne on tullut, taas kerran opastamaan sitä meidän kohderyhmää myös LinkedIn kautta eteenpäin siinä ostopolulla. Myös yritysprofiili optimoidaan, ja sen jälkeen me ajastetaan näitä nyt tuotettuja postauksia niiden meidän avainhenkilöiden profiileille, ja optimoidaan nämä postaukset niin, että ne ansaitsee sitten näkyvyyden. Mutta niin kuin sanoin, myös muut kanavat on tosi relevantteja tässä vaiheessa. Okei, no nyt meillä on pelikirja valmiin, meillä on sisällöt tuotettu, meillä on laadukas sisältöpankki, ja me ollaan ruvettu ajastamaan näitä meidän avainhenkilöiden profiileihin. No sen jälkeen, mitä me halutaan tehdä, niin myös siinä alun pelikirjassa me ollaan rakennettu päättäjälista niistä yrityksistä ja päättäjistä ja niiden yritysten myös päättäjien päätöksiin vaikuttavista championeista, jotka meidän pitää saada tuntemaan meidän brändi, tuntemaan meidän palvelu, niin heitä me aletaan kutsumaan näiden avainhenkilöiden verkostoihin linkkarissa. Eli siinä, missä sä voit LinkedInissä mennä painaa connect, niin me automatisoidaan se prosessi hyödyntämällä teidän olemassa olevia verkostoja, teidän olemassa olevaa dataa teidän CRM:stä sekä sitten rikastamalla sitä uusilla päättäjälistoilla. Ja nyt tämä on siitä nerokas taktiikka, että LinkedInissä edelleen toimii niin sanottu network-based malli. Eli kun me saadaan näitä teidän kohderyhmän päättäjät, teidän avainhenkilöiden LinkedIn-verkostoihin, niin he alkaa sitten näkemään näitä postauksia, joita me ajastetaan teidän avainhenkilöiden profiileihin. Ihan LinkedIn Sales-navigaattorista luonnollisesti saadaan se laadukkain päättäjälista, jossa on ne ajantasaisimmat tiedot, ja sen jälkeen tämmöisellä yksinkertaisella automaatiosekvenssillä kutsutaan heidät, meidän päättäjien, meidän avainhenkilöiden verkostoihin. Ja nyt nimenomaan siihen verkoston kutsuminen on se avain. Tarkoitus ei tässä vaiheessa missään nimessä ruveta spämmäämään ketään, lähettämään sekvenssejä, missä me pyydetään aikaa tai jopa tapaamista tai rahaa,
vaan nimenomaan, että me saadaan heidät tuntemaan meidän brändi, saadaan heidät vierailemaan siellä meidän optimoiduprofiililla ja saadaan heidät sitten näkemään niitä meidän laadukkaita postauksia. Mutta tässä vaiheessa esimerkiksi pienen rekyylin viikon pari jälkeen toimii tosi hyvin se, jos meillä on relevantti webinaari tai tapahtuma tai jokin muu sisältö tulossa, johon me sitten voidaan persoonallisesti kutsua automaatiolla tätä meidän kohderyhmää osallistumaan. Ja tämä oikeastaan vaihe yksinään jo näiden 3 kautta generoi ihan mielettömän hyvän brändin tunnettuuden ja jopa niitä liidejä meille tosi paljon. Mutta sitten vaihe 4 on dedikoitunut kokonaan itse tälle liidigeneroinnille. Nyt kun se brändi on tunnettu meidän kohderyhmien päättäjien keskuudessa, niin nyt vanha kunnon kylmä sähköpostiautomaatiotyökalu on loistava keino aktivoimaan heidät tapaamisiksi tai demoiksi tai kutsumaan heidät siihen meidän tulevaan tapahtumaan. Mutta se ei mielellään ennen sitä. Eli vasta tässä vaiheessa me suositellaan sitä kylmä sähköpostikampanjaa toteutettavaksi. Mutta nyt sen pystyy tekemään tosi persoonallisella tavalla päättäjille, jotka tuntee jo sen sekä meidän brändin että ne meidän avainhenkilöt. Verkkosivujen rooli me ollaan huomattu nyt tosi kasvaneeksi, koska ne päättäjät itsenäisesti tykkää tutkia enemmän tietoa. On tärkeää, että kaikki tämä sisältö sen ostopolun vaiheelta löytyy myös sieltä verkkosivuilta. Liidimagneetit performoi tällä hetkellä tosi hyvin, kuten webinaarit, tapahtumat tai laskurit, mitkä taas kerran mahdollistaa sen, että se päättäjä pystyy itsenäisesti tutkimaan, oppimaan ja rakentamaan sitä päätöstä kasaan. Pipedrive ja HubSpot on meille tosi tuttuja työkaluja, niiden automaatioita kannattaa ehdottomasti hyödyntää, jossa me pystytään sitten hyvinkin helposti eri siinä ostopolun vaiheissa, kun se päättäjä on tullut sinne myyntiputkelle, niin sitten jakamaan relevanttia tietoa, esimerkiksi tarjouksen jälkeen lähettämään relevantteja asiakastarinoita tai tarjouskäsittelypalvelin jälkeen lähettämään vielä suoraan tarvittavat muut sisällöt, jotta se koko ajan etenee sinne ostopolun seuraavalle vaiheelle se meidän päättäjä. Meidän menestystä yleensä mitataan laadukkaissa myynnin tapaamisissa ja minkä verran me saadaan niitä laadukkaita myynnin mahdollisuuksia sinne myyntiputkelle ja ennen kaikkea sillä, että minkä verran me saadaan sitä uusasiakashankintaa kasattua. Eli siihen kaikki perustuu. Me rakennetaan teidän brändistä tunnettu teidän kohderyhmässä ja sitten aktivoidaan heidät ostopolulle, jossa me opastetaan heidät sitten tekemään päätös. Ja tavoitteena on nyt systematisoida tämä koko homma, joten me pystytään varmistamaan sitten moninkertainen kuuluisa ROI kaikelle sille, mitä me tehdään. Me toimitaan tällaisten kuukausittaisten pakettien kautta. Meidän kevyin paketti on meidän verkostoituja paketti, jossa me optimoidaan ja sitten aktivoidaan valittujen avainhenkilöiden LinkedIn profiilit. Eli ruvetaan sitten automaatilla kutsumaan porukkaa sinne verkostoihin. Tämä on loistava paketti niille, jotka haluaa nyt aloittaa sen verkoston ja brändin tunnettuuden kasvattamisen. Ajatusjohtajapaketissa tulee sitten mukaan tuo sisällöntuotantopäivä ja silloin me saadaan tosissaan sitten laadukas sisällöntuotantopankki kerralla rakennettua. Tämä ajatusjohtajapaketti on hyvä niille, kella on sitten in-house-resurssi tai haluaa itse hallita niitä profiilejaan ja haluaa sinne jakaa ne sisällöt ja tehdä ne postaukset loppuun, mutta tarvii sitten kuitenkin ne kuvat ja videot sinne ostopolun eri vaiheisiin. Markkinointijohtajapaketissa me sitten myös valmistetaan ne lopulliset postaukset ja jaetaan ne joko suoraan valmiiksi postauksiksi itse sitten kopioitaviksi niihin omiin kanaviin tai jopa sitten ajastetaan ne teidän puolesta sekä jatkuvasti sitten optimoidaan ja ylläpidetään sitä valittua liidimagneettia. Me tehdään myös sisällöntuotantopäivää, verkkosivuja ja sähköposti-liidigenerointia sitten erillisinä palveluina. Mutta näiden 3 paketin verkostoituja, ajatusjohtaja ja markkinajohtaja ympärille yleensä nämä meidän kumppanuudet rakentuu. Aina mennään kuukausi kerrallaan, eli kuukausi kerrallaan on niin sanotusti sopimus voimassa ja mulle on tosi tärkeää se, että yhteistyö toimii ja sitä kautta mennään eteenpäin. Toivottavasti saat yhtä innostas tästä kaupallisen ajatusjohtajuuden systeemistä, kun mekin me ollaan Demand Agencyllä tämä malli kehitetty. Meillä on 12-henkinen, intohimoinen, asiantunteva, kokenut tiimi auttamaan B2B-yrityksiä brändin tunnettuudesta aina sitten sinne diilin closeaukseen asti. Ja vaikka sanoin, että meidän menestystä usein mitataan niillä laadukkailla myynnin mahdollisuuksilla ja myyntiputkella, niin me ollaan paljon enemmän kuin liidigenerointi tai buukkausfirma, vaan me tosissaan mahdollistetaan kaikki siitä uniikin arvolupauksen viestinnästä aina sitten sinne tapaamisen jälkeiseen follow-upiin, nurturointiin ja closeaukseen. Eli me käsitetään sisällöntuotantoa, video- ja valokuvausta, LinkedIn profiilin optimointia, hallintaa, verkostoautomaatiot, jatkuvasti kehitettävät liidimagneetit ja sitten se itse liidigenerointi
kokonaisuudessaan, niin mä oon ihan varma, että pystytään tarjoamaan huomattavasti kilpailijoita edullisempi ja vaikutusvaltaisempi kokonaisuus. Toivottavasti päästään jatkaa keskustelua. Laita mulle viestiä 0404564880 tai soita samaan numeroon tai laita mailia ja aloitetaan keskustelu siitä. Kiitos tosi paljon, että katsoit. Ei kun kasvamaan yhdessä.